guy stinks! No niin. Niin on. Eli tämmönen tubettaja shoutoutit hänelle, niin Aksu22 päätti tässä tehdä noin viikko sitten tämmösen tier list videon Justimos Filmsin näistä kuuluisimmista videoista. Ja no, minä näin, että ainakin jonkin monta vuotta näitä Justimos Filmsia katsottua, niin totesin, että siis ihan vääriä mielipiteitä. Mä tietysti pistan. Mä nyt näytän, että miten se oikeasti arvostellaan. Katsotaan nyt vähän, että miten tää Aksu on näitä arvostellut. Päivää, motherfucking katsojat. Ei oo Aksu 669. Aksu 22. Mitä historiaa? Aksu 22 kanavan paras video. Justimos Films tier list video. No juu. No hypätään vähän eteenpäin. Eteenpäin. No, katsotaan missä vaiheessa alkaa näitä lätkimään. Finaaleihin paikkaan. Kannattaa tietysti katsoa koko video. Itse olen katsonut monen otteeseen, mutta ehkä tossa se vielä arvostellaan. No vaikka tästä hypätään katsomaan. Okei, eli mitäs siellä on? Puheenvuoro ensimmäisenä. Uskon, että hänellä on varmasti hyvät syyt siihen. Antoi mulle, kiitos hänelle, niin templatet. S on tietysti ihan saatanan hyvä. A on aika hyvä. B on aika hyvä. C on C ja D on aivan pasdyk. Nonni. No aloitetaan sitten minun mielestä siitä, mistä pitäisi aloittaa. Eli aloitetaan siitä parhaasta. Itellä täältä kaikista videoista niin ensimmäisenä tulee vastaan Kung Fu Mestari, joka on siis ihan saatana hyvä. Siis ei epäilystäkään siitä. Joo, no. Sitten jos mietitään siitä vähän niinku suoraan, no siinä ei ole mitään logiikkaa mitä se seuraa sitä, mutta ananas mulle se on high tier kamaa. Ei tarvii selittää sitten, kun se on niin hyvä. No, sitten pitääkin alkaa miettimään, mä ihan kaikkien näitä videoita muista. Mutta ainakin tää mikä automatka nyt olikaan. Ei kun tää oli ykkösellä alas. No. Menihän se aika ykkösellä alas suoraan nappiin. Tää taisi olla autokoulu. No, se oli aika hyvä. Mun mielestä puheenvuoro oli kyllä aika heikko. Se oli liikaa hahmoja mun makuun. Toisaalta sitten GTA V, siinä oli tarpeeksi hahmoja, se oli just sopiva. Se saattoi olla jopa parempi kuin ykkösellä alas, mutta ananasmulttia se ei ohita minun silmissä. Tää olisi joku haastattelujuttu. En kyllä muista siitä muuta kuin, että se aina on tosiaan toisen turpaa. Se oli ihan hauska juttu, mutta en mä nyt tiedä, onko se silti. Se on aika hyvä. Joo. Näistä kahdesta minä en oikein pitänyt. Äijien ilta oli aika hyvä. Se oli ihan hauska. Ekan kerran naurahti, mutta sitten ties mitä tapahtui, niin ei sillä oikein uudelleen katsovutta. Sitten on tää kuinka pilata treffit. Ai nyt. Aika lähellä. En tiedä meneekö ananasmultti ohi. Tää on kyllä aika lähellä. Aika nipi. Taitaa se mennä vähän alle. Ananasmultti. Ja Tommin sali. Vaikka katsoin sen tätä videotakin varten, niin ei muistunut mieleen. Se on se. Tää oli omaperäinen. Se on mun mielestä ihan hyvä. Niin laitetaan se aika hyvä. Naisten poikien elämää en oikein pitänyt. Olihan se ihan hauska ajatus. Tää oli se tyyppi, jota kiusattiin, eikö ollut? Tää taisi olla se, jos sitä oli hiekkalaatikko. No, jos tää ei oo se, niin olen väärässä, mutta se oli aika hyvä. Ensitreffit on ihan high tier shittiä. Se on niinku
on se treffien takana, noiden toisten treffien takana. Mitäs sitten muita? Tää taitaa olla metsäretki, tai mikä onkaan. Se ja kalaretki on niinku, ne on molemmat hyvät. Mä haluaisin silti sanoa, että metsäretken se story on parempi. Sitten tässä on tää ihme Special Operations juttu. Rehellisesti sanottuna, pidin. Ei oo parempaakaan tapaa sanoa sitä. Se on hyvä video. Mut ei se kyllä näiden legendojen kanssa niinku match. Sehän on aika uusi. Tää on se, mikä onkaan Anopilla kylässä. Tai joku tämmönen. Anoppila. No, parempi kuin naisten poikien elämää, mutta huonompi kuin haastattelujuttu. Mä en muista mikä se nimi on. Tämä en oo nähnyt. Pitäisikö tehdä uusi tieri? Ad Arobelov. En tiedä. Ei kiinnosta. Päivä. Oho, no nyt se on vähän vinos. Laitetaan vielä toisen kerran, niin menee vielä vähän vino. En oo nähnyt. Tästä mä en oo varma. Oon varmaan nähnyt. En muista hyvin, mutta oli vähän keltainen auto vai oliko punainen auto, jotain sinne päin. Olihan se aika hauska. Se on hauska sitten katsoa jälkeenpäin, että miten ne pojat on siitäkin muuttunut. Yksi mahtavaa, joka tästä puuttuu. Tää on herra jestas. Meinasin unohtaa yhden parhaimmista. Niin yksi, mikä mun mielestä tästä listasta yleisesti puuttuu, niin on se niiden, mikä se on? Se mainos siitä jostain poppiksista. Olisiko se ollut? Rustimus Films Poppis. Tämä aamupala. Tää oli. Ja ne päätyvät helposti kaikenlaisiin asentoihin. Tää alku on ihan hyvä. Vetää tämmösen romanttisen juttuun tai poppista. Sitten kun tässä alkaa se mätkintä, tääkin on ihan mahtavaa näyttelyä oikeesti. Oi, sinne lentää poppikset. Ei kauhia, poppikset lentää sinne. Sitten tää on hyvä. Tää putoo, mut sit selviytyy hyvin. Sitten kun kaveri yrittää, niin mitäköhän sillekään. Oi. Nää on niin hyviä. Mun mielestä, mä en tiedä pystyn mä lisää tähän mitenkään. No, antaa minun editoida sitten postissa. Mä laitan tänne perään sitten. Laitan aamupala. Vai joo, aamupala. Se on se nimi. Tosi hauska. Et uskalla. No, en uskalla laittaa sitä liian alas ainakaan. Se on hauska video. Ja äijältä saattaa olla parempi. Tää oli ihan hupiisa. Muista se nimeä, olisiko ollut leikkaus. Näitä kahta mä en tiedä. Ei kiinnosta. Aika pikaisesti sain näin, kun ei tarvii selitellä, että kun nämä on itsestäänselvyyksiä. Eikö niin, Aksu 22. Niin, eiköhän tämä nyt tältä kertaa. Katsotaan sitten seuraavan kerran, kun teet taas omia mielipiteisäsi, jota voin tuomita vaan sen takia, koska eivät ollut minun mielipiteitä. Se on seuraavaan kertaan.